Hieno 4-3 voitto. Mitä sanot pelistä? No, saatiin maaleja tehtyä paljon, että se on positiivista, että me nyt hirveästi niitä on viime peleihin tehty. Niin, mikä siinä nyt sitten oli, että maaleja rupesi syntymään? No, en mä oikein osaa siihen, mitä syy mä tietäisin siihen, niin kyllä me jotain muutettaisiin, mutta ehkä se on se, että vedetään niinku paremmin maalia kohti, että mä oon turhan paljon vedetty ohi. Toi teidän ensimmäinen maali siinä Birner pisti hienosti siihen. Mitä luulet, oliko se tarkoitus vai yrittikö Birner omaa ratkaisua? Ei, kyllä se on sovittu kuvio, että se pistää suoraan sinne takatolpalle, mutta onneksi tuli suoraan lapaa, että en olisi kerennyt muuta tehdä mitään. Huomenna sitten uudestaan Lukko, millä mielin Raumalle? No hyvillä mielin totta kai, että me on vieraissa ehkä pelattu vähän paremmin kuin kotona. Ja kyllä me Lukkoa vastaan tehty kaikki voittaa, vai miten se on, niin se sopii meille. Ja 3 pistettä tulee myös huomenna. Totta kai.